Hei, olen Teija. Olen toiminut tässä Kruunuhan ja Katajanokan asiakkaiden parissa meidän Liisankadun asuntomyymälässä jo yli vuosikymmenen ajan. Mulla on vankka kokemus arvoasuntojen myynnistä, eri perikuntien asuntojen myynnistä sekä myös taloyhtiön omistamien tilojen myynnistä. Mä oon hyvä kuuntelemaan. Mä keksin asiakkaille aina parhaat ratkaisut, joten tervetuloa mun asiakkaaksi. Kouluni minä olen käynyt Englannissa ja valmistuin London School of Economicsista vuonna 2001, jonka jälkeen työskentelin jonkin aikaa Englannissa ja muutin Suomeen vuonna 2003. Laillistettu kiinteistövälittäjä olen ollut vuodesta 2005. Aktiivisen myyntityön lisäksi tarkistan myös meillä kaikki myyntiin tulevat kohteet, niiden esittelyt, kaiken myyntimateriaalin ja myös kauppakirjat. Se on pilkun tarkkaa hommaa, mutta minä pidän siitä hyvin paljon.